Moikka ja tervetuloa Oppimisen psykologia-podcastin pariin. Mä olen psykologi Hanna Siifeen. Tänään Psykologin Hot Take-jakso pureutuu ajankohtaiseen teemaan kuin Pyhä Pillu, Mekko, Linnan juhlista. Miksi siitä on noussut kohu? Mitä psykologia ehkä voi valottaa tästä kohun syntyperästä? Miksi Pimppimekko aiheuttaa niin paljon tunteita? Eli sellaiseen ajankohtaiseen aiheen pureudutaan tänään. Lähdetään liikkeelle peruspekseistä siitä, että viime viikonloppuna vietettiin jälleen kerran presidentin itsenäisyyspäivän vastaanottoa ja Setan puheenjohtaja Anu Kantola saapui sinne tässä kohua herättäneessä puvussa, joka on siis inspiroitunut vulvasta. Mä tulen kertomaan vähän, että mitä psykologista näkökulmaa tähän kohuun voi ottaa, joka selittää näitä vahvoja tunteita. Ja päästään aika sillä tavalla niin kuin aika ytimeen ja tällaisten perusasioiden äärelle, niin kuin merkitysten anto, toisen toiminnan tulkinta, jaetut käyttäytymiskoodit ja mitä me oletetaan toisiltamme. Mutta mennään ensin tähän, että mikä tämä ajankohtainen kohu sitten on. Toki suuri osa ihmisistä nyt suhtautuu neutraalista, mutta harvinaisen paljon tunteita on herättänyt tämä puku. Eli Setan puheenjohtaja Anu Kantola saapui Linnan juhliin tässä puvussa ja muun muassa Sanna Ukkola on täräyttänyt itselleen ehkä aika tyypillisen tapaan melko vahvan mielipiteen Iltalehdelle. Ja hän kirjoittaa kolumnissaan näin, että pyhä pillupuku ei symboloi naisten vapautumista, se symboloi epätoivoa, se on kuin huuto. Minulla ei ole mitään muuta sanottavaa kuin se, että minulla on vagina ja haluan huomiota hinnalla millä hyvänsä. Ukkola miettii myös tässä kolumnissaan, että miksi vapautuminen tarkoittaa monelle feministille sitä, että kaivetaan alapää esille aina kun kamerat käyvät. Kun joku mainitsee sanan patriarkaatti, joku jossain tunkee pikavauhdilla kuukautisverellä maalattua lippua suuhunsa ja huutaa, että tämä on sitä todellista emansipaatiota. No tämä oli ehkä kärkkäimmästä päästä, mutta toki kärkkäitä on ollut muutkin mielipiteet. No sitten ehkä vähän vähemmän tunteella nousseita ihmetyksiä on ollut vaikka se, että mitäs jos mies pukeutuisi penisasuun, niin mitä siitä sitten oltaisiin mieltä? Ja tämän tyyppistä pohdintaa. Eli monenlaisia ajatuskulkuja on puku herättänyt. Tällaisia ihastuneita kommentteja puolestaan oli vähän mun tutkimustyön perusteella niin kuin vaikea löytää. Toki tämä kertoo ehkä myös median logiikasta ja somen logiikasta. Mutta mun havainnon mukaan niin niitä myönteisiä kommentteja niin yhdisti se, että sitä ei nähdä provokaationa, vaan enemmän semmoisena näkyväksi tekemisenä. Ja moni kommentoi, että tällaiset puvut on järjestö. On hyvä, että ne tuo järjestökenttää esille ja toisaalta niitä ryhmiä ja teemaa, jotka muuten helposti jää näkymättömiin. Myöhemmin mennään siihen, että mitä tämä puvun pukija, tämä Kantola, joka tuli sinne linnaan, tämä puku päällä, tai sitten puvun suunnittelee itse on tästä puvusta mieltä, tai mikä se tarina siinä on taustalla. Mutta kuten useimmiten elämässä asiat menee siinä järjestyksessä, että me reagoidaan niihin itse, ja vasta sitten otetaan selvää siitä tarkemmin, niin tälläkin kertaa mennään sillä tavalla, että mä tuossa lopussa vasta kerron, että mikä sen puun taustatarina oli. Mutta mennään nyt siihen, että miksi pimppipuku aiheuttaa niin paljon tunteita. Mun mielestä tämän asian ytimessä on se, että pimppi on aika latautunut asia. Sillä on aika monenlaisia merkityksiä. Toisin kuin vaikka korva, kantapää, kylkiluu. Niistä jos jonkun puku olisi saanut inspiraatiota, niin reaktio olisi todennäköisesti ollut huomattavasti laimeampi. Ja kuten monissa tunteita herättävissä asioissa, tämmöisissä kohuissa, niin kysehän ei ole siitä puvusta itsessään, vaan kyse on siitä, että mitä merkityksiä me sille asialle annetaan. Ja tässä on mun mielestä kaksi näkökulmaa. Mikä merkitys on itse tällä teemalla, mitä
pimppi asiana herättää, minkälaisia merkityksiä sille annetaan. Monihan ei pysty esimerkiksi pimppi-sanaa tai vaginaa tai mitään vastaavaa oikein sanoa edes ääneen, kun siihen liittyy jo niin paljon sellaista ehkä joskus häpeää, häveliäisyyttä, kietoutuu monenlaisia asioita. Se ei ole suinkaan mitenkään neutraali toisin kuin vaikka kantapää. Ja sitten toisaalta se, että me mietitään, on tämä itse asia, teema, ja sitten on se, että miksi joku haluaa pukeutua. Niin, miksi joku ihminen toimii tietyssä kontekstissa juuri tällä tavalla. Niin se herättää myös tunteita. Ja on osaltaan tässä kohun ytimessä. Eli lähdetäänpäs nyt perkaamaan tätä vähän tarkemmin auki. Lähdetään nyt vaikka tästä pimppitematiikasta. Lähinnä niin kuin esimerkkinä. En lähde nyt sellaisen kulttuurihistorialliseen syväsukellukseen, että mitä naisen alapää on missäkin historian vaiheessa, niin kuin, miten siihen on suhtauduttu ja näin. Siitä löytyy todella paljon niin kuin podcasteja ja tietoa ja kirjoja. Ehkä tälle lyhyesti vaan mainittakoon, että jos miettii, kuten sanoin äsken, siinä on semmoinen henkilökohtainen merkityslataus, sitten siinä on se kulttuurihistorian lataus, siihen ladataan paljon niin kuin seksuaalisuuteen liittyviä asioita, ja seksuaalisuus, seksi, jos mitkä, sisältää valtavasti erilaisia merkityksiä, tunnelatausta. Ne on niin kuin aika semmoiseksi kompleksit teemat, ei ollenkaan sellaiset helposti jäsennettävät, niin kuin vaikka nyt tämä kantapää ei ole paras esimerkki, mutta että jotenkin me koettaisiin, että meillä on yhteinen näkemys tästä teemasta. Me puhutaan yhteistä kieltä, meillä on jotenkin naisen vaikka niin kuin siihen pimppiin liittyen, niin jotenkin sellainen yhteinen helppo näkemyskieli, siihen ei liity mitään sellaisia hankalia ristiriitoja, ei, vaan liittyy todellakin ihan yhtä lailla, jos olisi ollut se penispuku, niin kuin sitä argumentoitiin, niin kyllä penikseenkin liittyy paljon asioita, jotka ei ole mitenkään yksiselitteisiä, ja se avaa semmoisen aika moninaisen keskustelun. Mutta ehkä vielä kiinnostavampi tässä on se asia, että yhtä lailla kuin nämä itse asiat on sellaisia tunteita herättäviä, mielipiteitä herättäviä, hyvin yksilöllisiäkin ne tulkintamallit, niin sitten se, että me tulkitaan sitä ihmistä, joka päättää ottaa vaikka pukea sen vulvasta inspiroituneen puvun, joka ei itse asiassa, näyttää vähän, mutta on etiketin mukainen iltapuku, niin me mietitään, että jos minä käyttäytyisin tällä tavalla, niin mistä tämä kertoisi. Ja siitä osaltaan usein on se niin kuin tavallaan tällaisten kohujen alkuperä mun näkökulmasta, tai osaltaan voi olla siitä, että me tulkitaan toisten ihmisten käyttäytymistä omista lähtökohdista käsin, eikä pysähdytä miettimään, että mikä sen toisen ihmisen tarkoitusperä on. Ja tähän ehkä tämmöinen mielenkiintoinen havainto, että mä oon huomannut, että välillä kun tapaa uusia ihmisiä ja sanoo, että on psykologi, niin jotkut saattaa vähän olla silleen, tai ainakin leikillään sanoa, että uskaltaako sulla nyt puhua mitään, että sä sitten teet tulkintoja ja näet jotenkin mun sielun syöväreihin. Tämä nyt on ehkä tällaista niin kuin urbaania legendaa tai karrikoitua, että ei nyt suuri osa varmaan oikeasti ajattele näin, mutta ehkä pienesti siinä on jotain semmoista niin kuin totta toinen puoli tai totuutta. Mutta mun havainto on se, että itse asiassa psykologit monesti on todella varovaisia tekemään tulkintoja ihmisen käyttäytymisestä tämmöisellä pienellä datamäärällä, niin kuin vaikka jollain yksittäisellä kohtaamisella tai useammallakin kohtaamisella, koska me usein ymmärretään, että ihmisen toiminta on niin hemmetin monimutkaista ja itse asiassa tismalleen saman toiminnan ja käyttäytymisen taustalla voi olla ihan hirveän monta erilaista motiivia ja taustatarinaa, joten kauhean nopeasti ei ihmisestä kannata tehdä tulkintoja. Ja tarvitaan aika paljon keskustelua ihmisen itsensä kanssa, että me kuullaan, että mitä siinä käyttäytymisen taustalla on.
Eli usein herää enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Ja tämähän usein tällaisissa kohutyyppisissä asioissa unohtuu, että me tehdään niitä tulkintaa ihan kauhean nopeasti, että tässä on kyse nyt just vaikka Ukkola sanoi, että tällaista naisten emansipaatiosta. Ja jotenkin se alkaa niinku, se on hyvin niinku värittynyt tulkinta. Hänen mielipide ja tulkinta ihan ok, mutta ei kauhean niinku keskusteluun kurottautuva tai kiinnostuva. Ja jos nyt syvennytään vielä vähän tarkemmin tähän niin kuin psykologian perusmekanismiin, tähän, niin kuin, että miten me annetaan asioille merkitystä, niin sehän on ihan, tai merkityksiä, sehän on ihan nerokas asia, että me ihmiset ollaan esimerkiksi keksitty tällainen yhteinen kieli, että on sanoja, jotka kuvaa jotain asioita, ja on yhteisiä toimintamalleja, joiden perusteella me toimitaan, ja me voidaan niin kuin ymmärretään toisiamme. Harvoinhan tulee näitä tällaisia ristiriitoja, että me tulkitaan toisiamme väärin. Pääosinhan ihmiselämä on valtavan niin kuin hienossa synkroniassa, että me osataan yhdessä toimia ja ei jatkuvasti tule tällaisia kahnauksia, että miksi sä toimit noin ja miksi et sä ymmärrä mua, vaan se meidän vuorovaikutus, tämmöinen merkitysten jakoprosessi niin on todella, todella upea. Sen takia ihmiset on niin valtavan niin kuin fiksu ja älykäs olento tässä maailmankaikkeudessa. Ja meidän aivot jatkuvasti tekee sitä sellaista pikatulkkausta toisista ihmisistä, että esimerkiksi kun puoliso tulee kotiin, niin aika nopeasti me vähän niin kuin aistetaan, että no mikä tunnelma, mikä äänensävy, missä mennään, että kannattaako antaa tilaa vai voiko alkaa vaikka käymään päiväaikataulua heti läpi ja me osataan toisiamme lukea ja ymmärretään toisiamme kauhean hienosti ja tehdään tätä niin kuin jatkuvasti, mutta koska ne merkitykset ei koskaan ole täysin samoja, kuten tuossa aiemmin kuvasin, niin sitten tulee välillä näitä ristiriitoja. Jokainen tuo tilanteeseen oman historiansa, oman tulkintansa, oman kokemuksensa. Esimerkiksi mehän nähdään ihmisissä kauheasti asioita, me kiinnitetään sellaisiin asioihin huomiota, jota me tavallaan haetaan. Jos mä vaikka, nyt musta tuli tämä parisuhde-esimerkki tästä nyt mieleen lennosta, niin jos mä esimerkiksi vaikka pelkäisin, että mun mies on jättämässä mua ja että meillä menee huonosti parisuhteessa, niin mä todennäköisesti tulkitsisin hänen puheensa vähän niin kuin osumaan, että toi varmaan, nyt se sanoo, että hän on väsynyt ja tarvitsee omaa aikaa, niin nyt tässä on varmaan kyse siitä, että hän nyt hautoo siellä erosuunnitelmaa tai jotain, että me sitä tulkinta on niin valtavasti siinä meidän toiminnassa. Usein asiat sujuu todella hyvässä synkroniassa, me ymmärretään toisiamme hyvin, tehdään niin kuin valideja tulkintoja, mutta sitten ei tietenkään aina. Ja tästä tullaankin oikeastaan siihen lopputulemaan, mikä liittyy myös tähän kohuun, niin että asiat, jotka herättää paljon tunteita, tosi vahvan tulkinnan. Moniahan tämä ei nyt niin kauheasti kohuta, tämä pimppiasukohu. Suuri osa suhtautuu siihen aika neutraalisti. Että mikä siinä ehkä ei olisi oma valinta, vähän erikoista ehkä, mutta että ei nyt sen kummempaa. Mutta jos herättää paljon tunteita, niin silloin meidän on vielä vaikeampi jotenkin kurottautua sitä toisen ihmisen motiivia ymmärtääksemme ja kysyä, että hei, että auta mua ymmärtää, että mistä tässä on kyse, miksi sä toimit niin kuin sä toimit, tai miten mun pitäisi sua nyt tässä tulkita, että auta mua ymmärtämään. Ja sitähän meidän tarvitsisi tehdä, jotta me voidaan ymmärtää toisiamme, koska sehän on valtava rikkaus, että meillä on myös nämä yksilölliset merkitysmaailmat ja yksilölliset kokemusmaailmat, ja me hahmotetaan tätä maailmaa vähän niin kuin eri näkövinkkelistä asti. Sillä tavalla me voidaan niin kuin päästä kurkistamaan vähän toisen niin kuin siihen kokemusmaailmaan ja ymmärtää tästä maailmasta vähän enemmän, koska me ollaan kumminkin aina silleen, aika pystytään tiiraamaan tätä maailmaa vaan pienen linssin läpi, koska ihminen nyt on aina aika sellainen
yksinkertainen olento kumminkin yksinä. Tarvitaan toisia ihmisiä. Joten ehkä nyt on aika siirtyä siihen, että mitäs puvun kantaja, puvun tekijä sitten tästä ajatteli. Puvun suunnittelija Jutta Virtanen kertoo, että tämä puku kommentoi pelkoa. Sekä naisten kokemia pelkoja että sitä, mitä naisessa pelätään. Ja itse asiassa hän teki tämän asun alun perin pelkoteemaiseen muotinäytökseen. Ja sitten Virtanen kokee ylpeyttä siitä, että Suomessa tällaiset kannanotot voi tehdä turvallisesti ja toisia kunnioittaen. Tämä oli hänen näkemys. Sitten tämä Setan Kantola niin kertoo, että hän halusi käyttää pukua aikana, jolloin tasa-arvo ja vähemmistön asema ovat paineessa. Asu oli näkyvä kannanotto, mutta samalla arvokkaaseen juhlaan sopivaksi suunniteltu. Ja edelleen mä pohdin vähän sitä, että minkä takia vulva aiheuttaa niin paljon tunteita. Toki mikä ei aiemmin tullut mainittua vielä, niin on se, että yhtä lailla kun meillä on näitä yhteisiä niin kuin jaettuja merkityksiä asioille ja sitten me tulkitaan toisten toimintaa, niin tietenkin meillä on myös jaettuja yhteisiä sopimuksia, että miten jostain tilanteessa toimitaan. Ja mä luulen, että tämä on monesti siinä kritiikin ytimessä, että me tulkitaan, tai jotkut ihmiset tulkitsee, että tahallaan halutaan rikkoa etikettiä, halutaan jotenkin olla epäkunnioittavia tätä arvokasta juhlaa kohtaan, itsenäisyyttä ja itsenäisyyspäivän juhlaa kohtaan. Ja tämä on tietenkin sitä tulkintaa, mutta kyllä mä vähän niin kuin mietin sitä, että edelleenkin miksi pimppi on just niin kauhean epäkunnioittava asia, kun esimerkiksi vaikka Katariina Räikkösen mekossa oli auringonkukkia symboloimassa, että kantajalla on joku näkymätön vamma tai rajoite. Hän on kansalaisaktivisti ja halusi tuoda tätä asiaa esille. Mutta ei tästä nyt ole mitään kahua tai suurempaa paheksuntaa ainakaan mun korviin kantautunut. Joten edelleen on enemmän kysymyksiäkin vastauksia, mutta jotenkin ehkä mä toivoisin, että niinku syntyisi jotenkin semmoista niinku rakentavampaa keskustelua, ettei heti tehtäisi niitä tulkintoja siitä omasta näkökulmastaan käsiin, vaan kurottauduttaisiin jotenkin enemmän toisiamme kohti niin kuin käymään jotain järkevää keskustelua. Mä ymmärrän, että niissä tilanteissa meille jokaiselle se on vaikeaa, kun on paljon tunteita ja jotenkin vahvoja mielipiteitä, vahvoja tulkintoja, niin silloin se on niin kuin hankalaa. Eikä sitä edes ehkä haluta tehdä, mutta sitä suuremmalla syyllä se olisi hyödyllistä. Ja jokaisella meillä on jotkut tällaiset aihepiirit ja asiat, jotka saa meidän niin kuin niskavillat pystyyn, että mitä ihmettä toi sanoo tai tekee, että miten toi voi ajatella tai käyttäytyä tässä tilanteessa tolla tavalla. Niin miten me jotenkin löydettäisiin se uteliaisuus niissäkin hetkissä, niin sitä voi jokainen mielensä syövereissä pohtia, myös minä. Mutta siinä oli tämän viikon Psykologian Hot Take-jakso. Kiitos kun kuuntelit, katsoit ja kuullaan taas ensi viikolla.